Joo. Niin. Tää on taskumoppi ja se laitetaan levykehykseen. Ujutetaan tää näin. Noin. Ja sitten me otetaan säätövarsi näin. Se asetetaan leuvaparjoidelle. Ja sitten muoppaatessa aina, kun sä oot moppaamaan, niin vedät kahdeksikkoa näin. Muoppaus lopettaa, löytää tämä säätövarsi alas. Sitten otetaan tästä taskumopista kiinni. Tästä on lenksu näissä. Otetaan se pois. Ja sitten laitetaan moppi sinne. Ja sitten käydään suurimmat ottaa tästä tällaisella kumiharjalla pois. Harjataan vaan tuonne loskikseen noin. Yleensä tämä kannattaa tehdä, että tämä on mopissa kiinni, mutta tämä nyt vähän meni jo. Noin, ja sitten se on valmis heitettäväksi pesukoneeseen. Stop.